täyttöominaisuus on hyvin tehokas työkalu, mutta se ei välttämättä aina toimi niin kuin pitäisi. Ja pahimmassa tapauksessa emme edes huomaa, että se voi tehdä pahojakin virheitä, joka johtuu itsestämme. Otetaanpa seuraavanlainen esimerkki. Haluan siis käyttää vaikka tuntikorvausta ja haluan laskea ison taulukon kaikki summat yhteen. Joten aloitan yhtä kuin merkillä, valitsen tuntikorvauksen kertaa tunti ja painan enteriä. Ja kun haluan täyttää, niin seuraava rivi näyttääkin nollaa. Tässä ensimmäisessä rivissä tämä koostuu siis siitä, että otetaan kaksi askelta vasempaan kertaa neljä askelta vasempaan, kaksi askelta ylöspäin. Ja kun tämä toistetaan, niin sama kuvio toistuu tässäkin. Sama koskee, kun täytämme oikealle. Mitä voimme tälle tehdä? Ensinnäkin voisimme lukita tämän D3-solun. Ja jos laitan dollari merkintämäänä sarake-otsikon eteen, niin lukitsemme tämän sarakkeen. Ja kun täytän oikealle, niin huomaamme, että tämä pysyi oikeassa kohdassa. Tämä ei tosin vielä toimi, kun siirrytään alaspäin. Joten meidän pitää myös lukita rivinumero. Eli samalla tavalla dollarimerkki eteen, enter, ja nyt kun täytämme, niin saamme ainoastaan oikeita vastauksia. Tätä voisi tehdä myös toisella tavalla. Voimme antaa tälle D3:lle nimen. Eli valitse se solu, missä tämä tärkeä luku on. Oikea klikkaa ja määritä nimi. Ja annetaan vaikka sille nimeksi palkka. Näemme tässä, että käytössä on dollarimerkit. Ja sen sijaan, että käytämme tätä absoluuttista soluviitettä, annamme tämän oikean nimen. Ja tätä voi täyttää oikealle ja vasemmalle ja minne vaan. Ja kun muutamme tämän palkan, niin se muuttuu kaikkialla.